Kervinen ja tämä on virolainen säkkipilli eli torupilli. Säkkipillejähän on maailma pullollaan, mutta pohjoismaista kansanmusiikkia ajatellen tämä on ehkä suosituin, ehkä jopa suositumpi kuin ruotsalainen säkkipilli. Ja suomalaisista säkkipilleistä ei ole minkäänlaista kirjoitettua todistetta, onko täällä koskaan sellaisia ollutkaan, mutta tämä virolainen säkkipilli on suomalaiselle kansanmusiikille tosi otollinen ja tällä hetkellä myös hyvin suosittu. Virolainen säkkipilli on ollut keskiajalta asti tuonne jonnekin 1900-luvun puolivälille tosi oleellinen osa virolaista kansanmusiikkia. Sitä on soitettu erilaisissa juhlissa, lähinnä ulkona, häissä, syntymäpäivissä, tanssiaisissa. Tanssin säästyksiähän tämä on tosi hyvä soitin tämän räikeän ja voimakkaan äänensä vuoksi. Mutta säkkipillejä on soitettu Euroopassa ja myös Virossa myöskin hyvin paljon toreilla ja erilaisissa markkinatapahtumissa. Tämä ensin soittamani kappale oli tanskalainen markkinakappale. Ja nyt minä soitan vielä erään keski-eurooppalaisen markkinakappaleen tuolta Saksan alueella.